Piin mässyperjantai Nordkappissa ja me kokeillaan norjalaista suklaata. Tämä on Melksjokolade Öffinenserien Riskris Karamell. Ja mitä se sisältää? Se sisältää Freya Milk Chocolate with Puffed Rice. Elikkä riisimuroja, toffeepaloja ja merisuolaa. Ja siinä on sokeria, koko maito, en mä jaksa lukea. Täällä on hieman tuulea ja muutenkin ekstreemi sää, niin mä vaan kokeilen miltä se maistuu. Se on aika kylmää! Mut itse asiassa se maitosuklaa ja toffe on hyvässä balanssissa ja siinä ei ole liikaa riisimuroja. Tää on Mondelez International suklaata, eli tää on käytännössä sama kuin Marabu. Joten ihan jees, seuraavalla kerralla kun oot keskellä ei mitään lähellä Nordkappia, niin tämä suklaa saa hyväksynnän. Joten pitää vaan vähän kävellä vuonon yli ja silleen.